Terve Juuso, tänään kun otan videot pöydän. Mitä tää mun lentsikka tekee? No! Se oli juminakin. Mä tulin takas tänne Tuutteeko nyt? Mä oon täällä jo. Lentokentällä. Niin mä oon tässä. Mä oon 2 tuntia takas. Prise! Hei, mun ei tarvitse tästä autosta maksaa mitään. Tai ilman. Tai maksaa mitään. Mä otan tän auton. Tää on tämmönen... Ei, pysähdy. Oot siellä, pysy siellä. Okei. Oot siellä. Mitä toi tekee? Näetkö? Näen, sä menet ihan täyttä. Mä tuun sinne. Au! Se olit se. Mä lähden nyt tänne suoraan. Ei näetkö missä mä oon? No. En kyllä enää. Siinä varmaan. Onko sulla toi auto? No en mä sitten. No nyt sä oot toi. Mitä sä oot? Yks tää? Moro. Mennään nyt kauppaa tuolla. Sä tiedät reitin. Tiedän. Mennään. Let's do this. What? Mitä? Illuminati confirmed! Tää auto niinku vaan menee tohon. Mä tuun nyt tähän 200 sen. Ehkä niinku sitä... This is Sparta! Kopi! Mätki. Au! Mitä? En mä vaan tiedä. Steven, sä meet mun edessä sillä lentsikalla. Oh no! En mä nyt. Rip Steven jo. Jos tästä voit kuolla. Sä oot ihan kyseessä. Onko se ollut toinen? On tälle. Vai! Äkkiä mä menen nyt. Sä oot jossain... Sä oot Kiinassa, mä oon täällä kaupassa. Mä vaan rektaan täällä jostain. Oh no! Mitä? Oi. Oh no. No niin, nyt mennään. Jotenkin montua. Mä oon täällä. Sä oot Kiinassa. Me tuon punaiseen päin. Se on muuttunut, sä menet yhteen Tron-paikkaan. Mä en nyt ole mun autoa. Mitä? Toi uppustunut maan alle, juma. Mun auto tulee takas. Bye bye. Hei, mä en pääs pois tästä. Mä pääsen. En mä tuon. Oh no, mä menen nyt hyppimään tänne hyppyyn. Tame. Moi. Eikö mä menen nyt hyppyyn? Kato. Ja pim! Do it without my leg. Meikis musta ohi. Niin meni koska ei. Oli tuu. Odotan mua. Oh joo. Mitä? Mä sitten... Tää puu! Ajaa, se oli varjo. Mitä se varjo katos? Oi. Tuon yhden nimi on Nino. Mä pistän Cattiin jotain. Cat tulee jotain ihan huonoa. Mä tajun nyt ei! Mulla tullut yksi lopaa! Onko se tullut? Moi Tomi! Hello! Mitä äijää? Mennään vaan cruiselle. Kaljattiin. Selvä. Mä lähdin pois täältä. Mitä? Eri minne? Siellä mä vaan. Onks toi? Mitä? Mä menen nyt löytämään. Tomi, missä sä oot? Sä menet just ohi. Kato, sä menet tuolla jossain. Käänny. Just siellä päin jossain. Mun takana on joku Samsung. Poliisi tulee, mä lähden äkkiä pois. Mikä tässä on idea? Mikä tässä on idea? Onko mun driftunut täällä? Tää drifting. Kato tää stuntti. Upea drifting. Upea drifting auto. Juu.
Mä lähden nyt katsomaan, mitä tuolla poliisilla enää menee. Kato, nyt menee driftiin. Hei, tästä on mahdoton päästä. Joo. Toi kato. Sä oot tuolla. Tuolla, missä on poliisit, mitkä driftaa. Vitu! Mutta mä en pääse sieltä mitään. Kato. Ei voi mitään. Käveli jo hyppytin. En mä nyt. En mä nyt. Mä annan nyt. Niin näis. Mä oikein otin vaan yhtä videoa. Mä katsoin. Koska mä kuvaan tätä videoa. Noniin, Steven. Miksi mä hyppäisin, koska miten mä saan mun auton sinne? Ostat! Noniin. Noniin, mä tuun. Mä sain rahaa lisää. Mä tuun driftaan. Mä näen sut. Hello. Valkoisella. Niin just se. Drifting! Oh! Mä otan... Mä vedän tällä mopolla vähän driftingiä vähän oikein. Tommi, osta toi jättilentokone. Mennään lentämään sillä. Ei kun mä menen tällä maasta. Tai sit mä menen... Oot hetki. Mä menen minilambolla. Onks tässä se minilambo? Tässä on. Mä menen täällä ilman rahaa tähän. Pitää katsoa video. Mä otan tän missä Toi tuu. Äkkiä. Se on lentokone. Okei. Mulla ei varaa lentsikkaa tuon. Mä katon nopea videon, sit mä saan... Äkkiä täällä tehtiin. Ei mä tarvitse katsoa video! Tarttee. Tarvitsee. Älä sano, että tarvitsee. Mä oon täällä jo. Niin parempi. Joo. Emtu. Mitä? Moi Tomi. Steven, sä oot lentsikkana. Tomi tehdään kiityskisa. Tuonne päähän. N-U-T-L. Oh no! Ei! Oh, ei sä vedät mun yli! Wow. Mennään kauppaan! Kauppaan. Okei, kaupassa mennään. Pikku kurssi kohti. Ketterän. Lipun! Illuminati kon. Moi Tomi. Mä saan rahaa koko ajan niistä. Tomi. Lensika nytten niinku alkoi tanssia. Mä otan täällä Mä kyllä. tuon lensikalle sinne. Mä yritän saada tästä pätkää. Ei näetkö lensikon? Tuolla kaupassa. Mä ihan lagaa kun jätkää siellä. Moi! Mitä? What the fuck? Jätkä on oikein niinku lentsikan kanssa. Kato! Illuminati kon hirvet. Oh no. Nope. Mä se ilmoitti! Se olisi tää video tässä ja se olisi sun moro. Nähdään osa 2.